Mulle se lapsen saaminen oli semmoinen ihan maailman mullistava juttu siinä mielessä, että sitä ei pysty kuvittelemaan etukäteen, mitä se on ja miten syvälle, ihan syvimpiin vaistoihin se koko juttu menee. Se juttu, mitä pieni lapsi opettaa aikuiselle, eli se ihan teeskentelemätön elämän riemu ja semmoinen vilpittömyys ja täydellinen ennakkoluulottomuus, se on todella ihailtavaa. Ja itselle tulee semmoinen, että voi, että mihin mä oon kadottanut mun lapsen silmät. Mä muistan, kun mä katselin, Mimi oli ehkä 1,5-vuotias ja istui hiekkalaatikossa ja siihen tuli leppäkerttu sitten ja lapsi rupesi hihkumaan ja se leppäkerttu lähti lentoon. Se oli semmoinen ihme sille lapselle ja tuli niin kuin ikävä. Muistaa itse sen ajan, jolloin kaikki on näyttänyt jotenkin erilaiselta, paljon kauniimmalta. Ja heräsi semmoinen toivo, että ehkä sitä itsekin voi jotenkin kehittää itsessään niitä samoja lapsen silmiä tai kaivaa ne esiin jostain unohduksista.